ProDual on kiinteistöautomaation mitta- ja säätölaitevalmistaja. Suomalainen, perustettu 1927 ja nimenomaan tänne Kotkaan. No meillä on ollut tässä vähän tilan kanssa ongelmaa. Niin kuin ylipäätään meillä on ollut vähän niin kuin varastotila on ollut tosi niukka ja tuotantotila on ollut niukka, niin se oli aika selkeä, että lähdetään rakentamaan uutta varastoa. Rastekkihan tuli ihan täysin kilpailutuksen kautta, eli tämä meidän logistiikkayhteistyökumppanit Siirto suoritti meille kilpailutuksen ja Rastekki oli hinnallisesti niin kuin kilpailukykyisin plus se, että pystyi tarjoamaan kaikki varastokomponentit, eli trukkia ja paalainta ja sitten tietysti nämä varastohyllyt ja automaatit. Ja yhteistyöhän on ollut ihan siis todella loistavaa, että on ollut niin kuin nimenomaan semmoinen niin kuin tulkki tässä välissä, että tuntee hyvin Casteenin ratkaisut ja järjestelmät, tuotteet, mutta sitten myös meidän tarpeen hyvin, niin on ollut niin kuin todella kyllä iso apu tässä.